maismalla neito alkoi heitään valmistaa. Sulhasena nuori ulja saana. Kaikkialta kansaa saapui haltiin juhlimaan. Ja kirkon kellot heitä alkoi soittaa. Silloin astui kirkkoon tumma pelko. Kyllä. Siellä se on. Saanatunturi, saamelaisten pyhä vuori, 1028 metriä korkea. Tämä on Kilpisjärvi, minkä jäällä nyt seisoo. Eihän sitä saanasta paljon näy huippua, kun siellä on pilveä noin paljon. Tämä pitäisi olla semmoinen huoltoasema, mistä saa ihan mitä vaan. Katsotaan. Päivää tankkaan tuossa ja sitten vähän pitäisi täydentää varastoja. Olisiko teillä Surviassa äsken toukkia? Siellä on jotain toukkia niin. Toukka kuin toukka. Toukka kuin toukka. Niin. Punaista, niin valkeaa. Vaikka punaista. Pieni, iso. Pieni. Sehän on joku tupakkaaskin ostaa. Ei oo. Niin. Samat kysymykset. Joo. No kato kun on tuolla varastossa. Niin selvä, voi odottaa hetki. Sitten niin, teillä oli noita lääkepuolta myös. Joo. Onko peräpukavia mitään? Ei tarvitse muuta kuin lämmintä vettä. Lämmintä vettä. Ja sitten mitäs vielä? No tää Kilpisjärven sellillä kaikkea näyttää olevan. Siinä on moottorikelka, hihnoja, kasvonaamioita. Sitä olisi tarvittu eilen. Matkamuistoja, lakkeja, 4 tuulen hattu. Ei oo kypärän päälle mahtuva koko. Nukkeja. Sehän on vähän ullan näköinen itse asiassa. Sitten kuvahuutetta välineitä. Kartat. Kilpisjärvi, käsivarsi. Vöitä. Ei näytä olevan poikamiehen ja ukkomiehen vöitä erikseen kuitenkaan. Katsotaan. Puukkoja on monenlaisia ja hanskoja. Kuksat, päivän hinta 164. 3 valtakunnan pyykki. Sinnehän pitää mennä käymään. Ei oo kuulemma tätä niin tätä voijettavaa. Joo. Ja sitten vielä. Eipä kai sitten muuta.